Jojo. Voi kun Nana seisoo hienosti. Väärä suuntaan. Mä kuvaan näitä kahta tässä. Kengät, mun kengät. Mun matto. Itse asiassa Jennikan matto, mutta se ei ole teidän matto, se on vähän asia. Täällä näkyy, kun sä heitit ne äänenpäin. Tuli filmille. Hei. Meppä tonne kavereille vaan. Eikö? Hieno poika. Me puhuttiin jo, eli nyt voi jutella. Koska tää musiikki. Hei Nana. Hei, mihin Nana meni? Tossa sun vieressä. Nauta. Otatko tämänkin? Pois vai? Ei kun tonne. Sä annat huonosti. Kato ne noita kahta. Jee. Poika rakittää ihan 1000. Sen takia mun on hyvä filmata, koska musta tuntuu, että kaikki luulee, että se on kahden nynnerä. Meipä säkin leikki vähän. Me leikki vähän. Hei. Ja nyt poika rauhoituu. Joo, mä